Seuratkaa mua. Joo, sori. Moi. Mä oon Mateo. Onks te nälkä? Siitä tulee ihan kunnolla kuumaa. Ja vähän sillä ihana rapee päällikköä ruokaa. Missä opit tekee ton? Mun faijalta. Oliko tellain telttaretkillä tai... Ei, siellä meillä oli ihan kunnon eväät. Mut Intiistä oli tosi kova juttu. Missä sun perhe on? Kotona. Mut se on tuolla sillan toisella puolella. Ei oo mitään chanssia mennä sinne yksin. Meidänkin koti on siellä. Mutta hei, kiitti vielä tosta äskeisestä. Joo, meillä ei olisi ollut mitään mahdollisuutta taistella vastaan yksin. Missä teen perhe? Ei me tiedetä. Ne käski meidän ajaa mökille ja odottaa siellä. Venaa, onks teillä auto? Joo, mutta ettiin siellä kaupunkiin. Kaikki tiet oli blokattu. Mä voin auttaa teitä kotiin, jos te autatte mua sen jälkeen. Kuulostaa hyvältä. Hei, mulla on meille tällaiset. Kuuleeko Mateo? Joo, kuuluu saatana. Overload. Nyt, hei, lopeta se. Kyllä tää menee vielä hyvin. Niin menee.